Innovaatioprojekti järjestyssääntöjen rasterata Metropolian Myllypuron kampukselle. Tervetuloa tutustumaan Metropolian Myllypuron kampukseen ja kampuksen järjestyssääntöjen rastirataan. Rastiran avulla tutustutaan Myllypuron kampuksen tärkeisiin paikkoihin ja järjestyssääntöihin. Rastiradan tilaajan tarpeena oli saada Metropolian järjestyssäännöt näkyvämmiksi kampuksella. 8 erilaista tehtävää sisältävää rastirata pohjautuu Metropolian järjestyssääntöihin. Rastit sijaitsevat ympäri koulua. Rastirata on tarkoitus suorittaa 4-5 hengen ryhmissä. Kaikki rastit suoritetaan järjestyksessä ryhmän kanssa. Rastit etsitään kampukselta vihjeiden avulla. Esimerkiksi vihje tältä käytävältä saat ajovarroksen kanssa apua ja tukea opiskeluun johdattaa P-rakennukseen. P-rakennuksen 6. kerroksesta löytyy opiskelijahyvinvointi. Rasteilla on erilaisia tehtäviä. Alapalveluiden rastilla tehtävänä on selvittää pelastushenkilökunnalle tarkoitettu pelastustie. Ruokalan kahvilan rastilla tehtävänä on kuvata video tai kuvasarja siitä, kuinka kampuksella tulisi käyttäytyä tai ei saisi käyttäytyä.